Mikäs meillä on tänään kenttäkatsomuksen aiheena? No, voitaisiin käydä katsoa bussikaistoja, että miten niitä noudatetaan sääntöjä, eli meneekö siellä paljon semmoisia autoja, jotka ei sinne kuulu. Siitä on nimittäin jonkun verran ollut puhetta, että siellä olisi niitä liikaakin. Niin, palautetta tulee. Omiin silmiinhän on parempi käydä katsoa, kuin luottaa kuulopuheisiin. Vanhan sanonnan mukaan meidän tiedon lähteille, niin joo. Tiedät silloin sitä ihan oikeaa tietoa. Käydään tarkistamassa tilanne. Mennään siihen, nyt tullaan tähän Mannerheimin tien bussikaistolle. Tää onkin mielenkiintoinen. Hyvä, kun tultiin tässä, ajettiin tätä kautta. Niin... Tääkin on ruuhka-aikana kyllä aika mielenkiintoinen, kun miettii, että suuri osa kansalaisista ja tulee täältä töihin tai tulee keskustaan ja noudattaa sääntöjä ja sitten on näitä tiettyjä, jotka ajattelee, että minähän menen tästä bussikaistaan, niin pääsen nopeammin. Se on totta. Käydäs katsoa tuo auto tuosta noin, että mikä sillä on niinku homman nimi tuossa? Se on eksynyt väärälle kaistalle. Se on eksynyt nyt väärälle kaistalle. Otetaan se sivuun tuohon bussipysäkille. Niin. Hyvää huomenta! Siinä oli linja-autokaista ja siinä pitää olla niinku perustus tähän linja-autokaistan käyttöön. Ja linja-autokaistallahan saa ajaa vaan silloin, kun ryhmittyy kääntymistä varten. Että mutta, tehdäänkö tällä kertaa niin, että mennään huomautusmenettelyllä, kun oikein hyvää kesän jatkoa ja ensi kerralla toisella tavalla. Ei tässä kyllä suurta ongelmaa ole havaittavissa. Noi, kyllä tulee nätisti tuota vasenta kaistaa niin kuin pitääkin. Kyllä. Tämähän on aika tiukka tämä Helsingin linja-autokaista politiikka, että tässähän ei saa oikeastaan ajaa koskaan. Niin, sekin on tärkeää, että just poliisi puuttuu siihen, koska silloin se annetaan muille kansalaisille, jotka menee täällä just niin kuin pitää, niin annetaan merkki siitä, että sitä valvotaan, siihen puututaan, se ei ole sallittua. Joo, tämä ajelee kyllä nyt aivan omiansa. Tämä on itse asiassa... Tämähän on tullut sieltä... Niin, tämä on tullut kaukaa. Tämä on tullut tosi kaukaa. Terve. Hyvää huomenta. Terve. Sä ajelet linja-autokaistaa tässä pitkin matkaa. Sä tuolta tullut jo, me ollaan seurailtu sua tässä pitemmän aikaa. Että... Eikö sähköautollakaan ajaa linja-autokaistaa? Ei saa ajaa. Tää luin jostain, että Helsingin kaupungin muutti. Ei. Mä oon Tampereelta. Siis. Joo. Ei, se, siitä on keskusteltu, mutta... Okei. Okay. No, sit mulla on väärää tietoa. Joo, selvä. Okei, okay, mennään huomautusmenettelyllä tänään, että... Kiitos, mutta Juhan... on hyvä tieto. Niin... Joo. Näin on. Kiitoksia. Hyvää matkaa. Hyvä. Kiitos. Nyt kun ollaan puoli tuntia tässä katseltu tätä tilannetta, niin kyllä mun mielestä tämä on vähintään niin kuin tyydyttävä, ellei hyvä. No on, tietämättä. Vaikka henkilöautojen kaista on niin kuin selkeästi tukossa ruuhka-aikaa, niin siitä huolimatta linja-autokaistalla ei niin kuin muutamaa poikkeusta lukunottamatta, niin ei ole siirretty kuin ryhmittymistä varten. Ja näin tämä pitää toimia. Linja-autoille etuisuuksia. Silloin ne saa sen aikaedun, joka tekee niistä houkuttelevan kulkumuodon.